juhannuspäivänä 26.6.2010. Me ollaan Artun kanssa Dania hoitamassa. Täällä tallilla Dani väsyy. Noin ne halii. Ja Dani haukottelee. Arttu antoi äsken Danille paljon leipää. Sä voit mennä sen pääviekkuunkin. Noin, hyvä. Se pussaa sua, oi. Se rakastaa sua niin paljon. Se pitää susta huolta. Moi. Moi kulta. Ketä se oli, kenen kanssa juttelit äiti? Hei. Kenen kanssa me juttelin? Joo.